Ja rauhaa teille minunkin puolestani. Ja pyytäkäämme, että Pyhä Henki on kanssamme täällä ja avaa tätä saarnaa. Antaa meille voimia ja hyvää hengellistä antia Jeesuksen nimessä. Jeremian kirjassa 31 ja 3. Ihan kaikisella rakkaudella minä olen sinua rakastanut, sen tähden minä olen vetänyt sinua puoleeni armosta. Mu gitabo cya Yeremiya murongo wa 31 murongo wa 3 haravuga ngo 31 murongo wa 3. Uwiteka yambonekeye kera ati ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho nicyo cyatumye ngukuruza ineza nkakwiyegereza. Ihan kaikkinen rakkaus minuakin syntistä kohtaan. Jos katson itseeni, en pysty uskomaan sitä, mutta katson kelvottomuuteeni ja syntisyyteni kohti Golgatan ristiä, vaihtuu kaikki epäusko valtavaan kiitokseen ja ylistykseen. Urukundo ruhoraho Imana yadukunze yo nanjye ndurebye nk'umuntu mbona ko nta bidashoboka yuko Imana yankunda bingana gutya, ariko ndebye igorogota k'umusaraba kutizera no gushidikanya kose kuragenda, ahubwo ngashima Imana kandi nyisingiza. Rakas Jeesus, auta minua paremmin katsomaan haavojasi ja kipujasi niin kuin israelilaiset katsoivat autiomaassa vastikäärmeeseen. Silloin minäkin saan jäädä eloon. Uburyo dusenga tuguma kuki tuvuga duti ngo data udukunda mfasha ndebe neza intimba n'ibisebe n'ibintu n'imibabaro wahuye nayo umfashe mbone inzara wahuye nayo muri ura utaye nk'uko Imana nayo yagendagana nawe niho ndi bubashe kubaho neza muri wowe. Sinä sanot, että rakastat minua iankaikkisella rakkaudella, vaikka olen kuin suitseva kynttilän sydän. Wavuze uko uzankunda kandi ko nkunda urukundo ruhoraho rw'iteka ryose nubwo meze nk'umushuma uyonga. Totisesti sinä pysyt aina samana, sinä et muutu. Ukuri nuko uzaguma ukuri kandi utazahinduka. Ja kun makaan kuolivuoteella, saan silloinkin riemuita, Jumala on rakkaus. Nubwo narwara cyase nk'abandyamye ku gipoi cy'urupfu nzajya nishima mvuga nti Imana ni urukundo. Hän haluaa aina parastamme, vaikka emme sitä aina huomaa. Kiitos Jumala huolenpidostasi ja rakkaudestasi. Burigihe Imana twifuriza ibyiza nuko nubwo burigihe atari ko tubibona, tugomba kuvuga dushima duti ngo Mana warakoze kuturinda no kutubana. Pietari sanoo meille kirjeessään, ensimmäinen Pietari 5 ja 7. Heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Petero niyo yatubwiye mu gitabo mu rwandiko rwa mbere yanditse igice cya 5 umuntu wa 7 ati yaranze ati muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Miksi sydän kantaa niin monia raskaita taakkoja, kun Herra Jeesus on antanut meille näin ihanan lupauksen? Nukubera iki se twikoreza imitima yacu amaganya yacu n'intimba zacu tukabihorana mu mitima yacu kandi Uwiteka yaraduhaye isezerano nk'iri ngiri? Kuinka monet valitukset olisikaan voitu jättää tekemättä, jos olisimme tehneet niin kuin tässä jakeessa apostoli Pietari kehottaa meitä tekemään? Ese n'aya mahitamo menshi twari kuba twararetse kudakora yadukurikiza uno murongo wa Petero yatwandikiye. Jeesuksen huolenpidossa vapaudumme taakoistamme ja murheistamme, ja hän antaa meille lohdutuksensa ja armonsa. Uwiteka yadusezeranije ko azadukiza akatuvana akatwikorera imitwaro yacu kandi akatwibanira akabana natwe. Eikö lapsikin vie kaikki pienetkin murheensa äidin syliin ja saa lohdutuksen ja avun? Jeesus on sanonut meille kaikille. Ese si bisanzwe yuko umwana ajyanira imibabaro ye n'ibintu byose bimuremerera umubyeyi we ngo amufashe? Iku niko Yesu yatwibukije atubwira.
Niin kuin äiti lohduttaa lapsiaan, niin lohdutan minäkin teitä. Nkuko umubyeyi abana n'umwana we nanye niko mbana namwe. Kun saamme itkeä Herran helmassa, sielumme vapautuu syvimmästäkin tuskasta. Iyo turirira ku bibero bya Yesu Imana iradufasha ikadukiza imibabaro yose. O Jeesus Kristus, ota sinä kaikki murheeni senkin, joka juuri nyt painaa mieltäni, ja anna minun suostua sinun hyvään tahtoosi, etten epäile. O Jeesu, ngwino umvanemo imibabaro n'intimba byose bindimo ahubwo umpe kureba ibyiza by'unyifuriza kandi n'ukora n'ibijyanye n'ubushake bwawe. Jesajan kirjassa luku 49 ja 16. Jesaja 49:16. Katso, kämmeniini, olen sinut piirtänyt. Sinun muurisi ovat aina minun edessäni. Dore nguciye mu biganza byanjye nkuca imanza kandi inkike zawe andex. Dore nguciye mu biganza byanjye nkuko imanzi nkuca imanzi kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka. Mikä ihana lohdutus pelokkaalle sydämelleni, onkaan tieto, että rakas vapahtajani muistat näin tarkkaan. Sinä todellakin tiedät, mitä elämässäni tapahtuu. Imana hanga yabashe gu korosha imitima yacu itwereka yuko ireba ibintu byose mu buzima bwacu. Sinä, Jeesukseni, olet liian usein poissa ajatuksistani ja mielestäni, mutta sinun valvovat silmäsi näkevät minut. Nubwo akenshi twibagirwa mu bitekerezo byacu no mu mibereho yacu Yesu Kristo ariko iwe aratureba mu byo dukora byose. Sinun rauhan ajatuksesi saavuttavat minut, kuitenkin minä aina olen sinun edessäsi. Kubaho kwa amahoro yawe n'ineza yawe bibana nanjye nubwo buri gihe ntabishyira imbere yanjye. Jos olen uskoton, olet sinä uskollinen. Monia kertoja olet noutanut minut takaisin harhapoluiltani. Akenshi niyo ntizera uwo buri gihe ubana nanjye umvana mu nzira mbi zo mba nataye inzira urangarura. Kiitos rakas Jeesus, että sinä näin ajattelet minua ja valvot askeleitani, etten kompastu. Ndagushimira Yesu mukundwa yuko ubana nanjye ukamba mu bitekerezo ukandinda kandi ukavana ibirenge byanjye mu nzira mbi. Paina rakkautesi yhä syvemmälle sydämeeni. Shira urukundo rwawe muri njye mu mutima wanjye ndani. Niin että aulisti otan ristini kantaakseni sitä sinun kanssasi ja pidän sinun kunniaasi korkeimpana päämääränäni. Kugira ngo umusaraba wanjye nkwikoreze abariweho ngira nyambere mu buzima bwanjye. Rakas Jeesus, anna minulle aina kiitollinen ja rakastava mieli sinua kohtaan, sillä olet antanut minulle rauhan ja toivon elämääni. Data Yesu mukundwa mpereza gushima muri njye n'umutima ugira urukundo kuri wowe kuko wampaye amahoro n'ibyiringiro mu buzima. Hebrealaiskirje luku 13 ja 8. Abaheburayo igice cya 13 umurongo wa 8. Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Abaheburayo 13 umurongo wa 8 haravuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahoraho iteka ryose. Jatkuvaa muutosta tapahtuu siis vain epäluotettavassa sydämessä. Impinduka zauri kanya zijya ziba mu mutima udafite kwizera. Tunteet ailahtelevat, ajatukset muuttuvat, mutta Jeesus ei muutu. Imyumvire yacu irahinduka, ibitekerezo birahinduka, ariko Yesu ntahinduka. Hän on sama isä, joka ei milloinkaan väsy antamaan anteeksi, sama ylimmäinen pappi. Naniwe data utajurambirwa na rimwe kuduhereza imbabazi kandi naniwe data usumba abandi bose. Joka ei väsy puolustamaan meitä, sama veli, joka ei väsy rakastamaan meitä.
na niwe mukuru wacu utajya urambirwa kuba mu ruhande rwacu na niwe mukuru wacu utajya urambirwa kudukunda. Oma sydämeni on siis se, joka on joskus kylmä, joskus lämmin, mutta sinun sydämesi rakastaa jatkuvasti. Umutima wanje ni wa undumwe ukonja rimwe na rimwe ugashuha ariko umutima wawe uradukunda buri gihe. Sinun iankaikkinen loppumaton rakkautesi yhdistää sinut minuun köyhään syntiseen lapseesi. Urukundo rwawe ruhoraho rudashira iteka ryose ni rwo ruhuza rumpuza ngewe umukene rumpuza nawe ngewe umukene kandi umwana w'umunyabyaha. Anna minun aina levätä turvallisesti sinun luonasi. Buri gihe uzajya umpa kuruhukira muri wowe. Sinä rakas vapahtajani, joka olit ja joka tulet aina olemaan. Data umucunguzi wacu wariho uriho kandi uzahoraho. Kiitos Herra Jeesus Kristus sinulle lupauksistasi, jonka annoit ollessasi täällä maan päällä. Data ndagushimira kubwo amasezerano wadusezeranije ukiri hano ku inosi. Että tulet takaisin ja haet omasi luoksesi taivaaseen. Kuzaza ukajana abawe ahuba mwijuru. Tätä me odotamme, sillä tämä maailma on paha ja olemme vainon alla, joka puolella maailma. Ibi nibyo dutegereje kubera ko turi mu isi mbi kandi iturenganya buri mu gace kose ko ku isi. Monet menettävät henkensä marttyyri kuoleman kautta, yli 100,000 kuolee uskonsa tähden. Abenshi bapfa mu ntambara no mu bindi bintu by'isi bitandukanye, abarenze 10,000 bapfa bazize imyizerere yabo. Täällä kotimaassamme on myöskin vainoa, mutta se on enemmänkin hylkäämistä, eli koko suku kääntyy suvun ainutta uskovaa kohtaa. No muri gihugu cyacu rero harimo abaturenganya ariko ho ukuntu bimeze nuko gutererana ugasanga mbese nk'umuryango wose mbese waguteye umugongo kubera imyizerere yawe. Tiedän tällaisia tapauksia. Ibintu nk'ibi ngibi njyewe kubwanjye ndabizi. Voimme täällä kuitenkin vielä kokoontua hengisiin tilaisuuksiin turvallisesti. Ariko nubwo bimeze bityo dufite amahirwe yo kuba twaterana tukaba twasenga nka gutya. Kiitos siitä, Herra Jeesus Kristus, vapahtajamme. Ibi ngibi turabisimira Yesu Kristo, umucunguzi wacu. Salmi 111 ya 5. Zaburi umurongo w'ijana na cumi na rimwe, igice cy'ijana na cumi na rimwe, umurongo wa gatanu. Hän muistaa liittonsa iankaikkisesti. Yagaburiye abamwubaha azajya yibuka isezerano rye. Vain minä unohdan ja olen uskoton. Sinä Herra olet sama, sinun liittosi pysyy lujana. Ni njyewe njyenyine wibagirwa nkaba n'utizera ariko weho uhora wibuka buri gihe isezerano wadusezeranije. Vaikka syntinen kääntääkin sinulle selkänsä kiittämättömänä. Nubwo rimwe na rimwe ngiye nk'umunyabyaha ngutera umugongo nkaba n'indashimwa. Rakas Jumala, ajattelet poikasi kuolemaa, hänen kärsimyksiään ja sovitustyötään. Data maana yacu wibuka neza imibabaro y'umwana wawe n'intimba ze. Siksi sinä armahdat loputtomasti rakkaudessasi meitä kaikkia, vaikka emme sitä todellakaan ansaitse. Niyo mpamvu buri gihe utubabarira kandi ukadukunda bihoraho iteka ryose nubwo rimwe na rimwe tuba tutabikwiriye. Kun rakas poikasi kallisti päänsä ristin kuolemaan, sinä lupasit jokaiselle syntiselle. Igihe umwana wawe yapfiraga ku musaraba wasezeraniye buri muntu wese w'umunyabyaha, joka tulee sinun luoksesi armon päälle. Uzaza imbere yawe aje agusaba imbabazi. Ja iankaikkisen elämän ja sinä muistat liittosi hyvin. Kuza mubabarira kandi ukamusezerana ubuzima buhoraho kandi twizera neza ko uzashyira mu bikorwa ibyo wasezeranye. Kukaan ei turhaan lähesty sinun rakastava isä sydäntäsi. Sinä muistat poikasi uhrikuoleman puolestamme ja unohdat rikkomuksemme. Tuzi neza yuko nta ukwizera cyangwa kuza uruhande ngo bimupfire ubusa. Uri wibuka neza imibabaro
ni igitambo cy'umwana wawe yatambye kuri twebwe kandi tuzi neza yuko utazigera ubyibagirwa. Mutta minutkin rauhanliittoosi niin, että löydän sinut kuoleman tuolla puolen, ihan kaikisissa rauhan ja rakkauden majoissa. Niegereza kandi umutima wo kukwibuka bukeye nuko bwize niwe ni n'ukuntu umwana wawe yanyitambiye ku musaraba iteka ryose. David lausuu meidän psalmissaan, psalmi 23. Davidine wadusomeye muri Zaburi 23 murongo wa mbere. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Yaravuze ati uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. On ihanaa olla Jeesuksen pieni karitsa, jota hän kantaa sylissään, levätä hänen seurassaan. Ni byiza cyane kuba intama y'Imana yo Imana ifata mu biganza mu biganza maze iyo ntama ikamuruhukiraho. Vehmailla, niityillä ja hiljaa virtaavien kristallin kirkkaiden vesien äärellä. Ikagenda iduhoza itumanura ku nyanja. Kiitos, että löysit minut, sinä rakastava, hyvä paimen, ja otit minut iloiten harteillesi. Ndagushimira yuko wandondo ukamenya weho mana idukunda kandi weho mu mushumba mwiza. Kuinka onnellinen olenkaan ollut siitä hetkestä lähtien. Nzakomeza mbishimira iteka kandi nishimira iteka ryose kandi nzakubaho ubutakurekura. Olet antanut minulle armosi joka päivä ja rauhan sydämeen. Olet parantanut minun synnin sairaudesta. Ubana nanjye imbabazi zawe n'umurava wabimporaho iteka ryose kandi wankijije indwara y'ibyaha. Olen saanut sinulta kaiken, mitä sieluni on tarvinnut täällä alhaalla vaeltaessani muukalaisena. Wampaye ibihwanye no kwifuza kwanjye kose muri ino si yo y'amahanga. Olen saanut runsaana kaiken tarvittaman kädestäsi. Nabonye ibyo nkeneye byose mu biganza byawe. Silloinkin, kun olen unohtanut sinut ja taas eksynyt harrapoloille, sinä olet tiennyt neuvon. Nigihe nabaga nakwibagiwe nkaba natakaye mu nzira zitari nziza waranyibutse kandi umpa inama. Ja olet noutanut minut takaisin haavoitetuilla käsilläsi, ei minulta todellakaan mitään puutu. Unyobora mu nzira unyoboza ukuboko kwawe kwiza mu nzira nzima nta na kimwe nigeze mbura muri wowe. Tässä paimen psalmista vielä toinenkin jae, psalmi 23 ja 4. Ahangaha muri Zaburi niho bivuga ku mushumba Zaburi 23 tena umurongo wa 4. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä raaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani, sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Haravuga hati naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Kuolema näyttää usein kovin synkältä, jos me näemme sen ilman Jeesuksen vitsaa ja sauva. Akenshi urupfu ruduteye ubwoba iyo turutekereje cyangwa tukarubona tutabitekereje muri Yesu. Mutta minä, mitä muuta kuolema on kuin hiljainen nukahtaminen rakkaan vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen syliin. Ariko se gupfa hari ikindi usibye gusinzira neza mu biganza bya Yesu Kristo. Kuoleminen Jeesuksen ristin juurella merkitsee ihan kaikkista elämää. Gupfa muri Yesu Kristo bisobanuye guhabwa ubugingo buhoraho. Kuoleminen Jeesuksen syliin on autuampi kuin vaeltaminen hänen jalanjäljissään, sillä olemme silloin vielä matkalla. Gupfa muri Yesu Kristo ni byiza kandi ni by'agaciro kurusha kubaho kw'inosi mu munsi y'ibirenge bye kuko iyo ukiriho uba ukiri mu rugendo. Onhan Jeesus kanssani, mitä minä silloin pelkään. Jeesu ubwo ari kumwe natwe icyo dutinya ni iki? Synti ja helvetti lakkaavat tuomitsemasta lopullisesti, kun Jeesus kätkee minut ikuiseen armoon. Icyaha n'urupfu n'ikuzimu bizarekeraho kunyiruka inyuma igihe Yesu azambabaraka cyangwa akanyakira mu biganza bye. Eikö tämä ole ihmiselämän tärkein asia, iankaikkinen elämä? Ese ibi ngibi ntabwo ari byo bintu bifite agaciro kurusha ibindi mu buzima bwa muntu, ubugingo buhoraho? Taivaassa, isän ja Jeesuksen luona.
mwijuru kwa data no kwa Yesu. Onko tämä myös sinun elämäsi kaikkein tärkein asia, ihan kaikkinen elämä taivaassa? Ese ibi byabaye byo bifite agaciro kurusha ibindi mu buzima bwawe nawe, ubuzima buhoraho mwijuru. Jeesus lupaa meille Johanneksen evankeliumissa erittäin tärkeän ja ihanan asian. Yesu yadusezeranije ibintu byiza kandi bifite agaciro cyane mu gitabo cya Yohana. Johanneksen evankeliumi luku 14 ja 3. Ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 14 umurongo wa 3. Vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanje ngo aho ndi namwe muzabeyo. Mikä rakkaus, sinä ajattelet vain meitä, rakas Jeesus Kristus. Mbega urukundo, nitwebwe gutekereza twenyine mukundwa wacu Yesu Kristu. Sinä iloitset siitä, että saat ottaa meidät luoksesi ja osoittaa meille iankaikkisen rakkautesi, kirkkautesi. Ushimishwa nuko uzadu tujyana ukatujyana wawe ukatwereka ubuzima buhoraho mwijuru. Kiitetty olkoon sinun armosi, että sinä olet valmistanut minulle kelvottomallekin. Ushimirwe kandi izina ryawe rihabwa icyubahiro kuko nanjye wantunganyirijwe nubwo ntari mbikwiriye. Sijaan luonasi niin, että minäkin saan olla siellä, missä sinä olet. Wantunganyirije aho nzaba iwawe, aho nawe uri. Ja minulla on paikka hääpöydässä. Ikindi kandi nkaba mfite n'umwanya mu birori by'ubukwe. Ja se ei jää tyhjäksi, saan istua siinä kunniapaikalla. Uwo mwanya wanjye ntuzaba urimo ubusa, ahubwo nzaba nicaye kuri uwo mwanya wanateguriwe w'icyubahiro. Mitä muuta voin pyytää? Ese ni iki kindi nasaba? Missä sinä olet mukana, siellä sanon kiitollisena aina, Herra, täällä on hyvä olla. Aho uri hose nzajya mvuga nishimye nti, Data, nshimishijwe no kuba ndaha ngaha. Vahvista minua taistelussani, joten menetä päämäärää silmistäni ja tee tekosi minussa täydelliseksi. Nkomeza mu rugamba rw'ndimo kugira ngo ntinzate icyitegerezo cyahonjya, ahubwo nzajya nkora ibigendanye n'uko wifuza neza. Siunausta tuleviin päiviin ja turvallista kotimatkaa ja terveyttä koko perheelle ja iloa elämään. Mugire umunsi w'ibyishimo kandi umunsi urinzwe, mugire n'urugendo rwiza kandi musuhuze abantu bose bari mu rugo. Tätä toivottaa Jeesus, hyvä paimenemme teille. Ibi ni byo Yesu umushumba mwiza abifuriza. Jeesuksen nimessä, amen. Izina rya Yesu, amen. Kiitos.